Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille and warmly into our Ask Meditation. Today we are meditating United Nations and its 193 countries. Sydämellisesti tervetuloa kansojen sielumietiskelyyn, ja tänä päivänä mietiskelemme yhdistyneitä kansakuntia ja sen 193 jäsenvaltiota. And because we have so much to do in this meditation, we are not going to read anything. Ja koska meillä on niin paljon tehtävää tässä mietiskelyssä, emme lue nyt erityisemmin muuta. I just remind what DK has said, that the seeds of evil are in every country. Muistutan vain kaikkia siitä, mitä mestari DK on sanonut, että pahan siemeniä on jokaisessa maassa. And because of the full moon time now, the very potent energies, strong energies are pouring in, so that's why we are concentrating to United Nations, which is in one sense the disciple of humanity. Toisaalta yhdistyneet kansakunnat edustavat ihmiskuntaa oppilaana. So that's why we will work today, because we have the full moon time. So we will go into the meditation itself. Nyt menemme itse mietiskelyyn. Now endeavor to consciously align and link with your soul, mind and brain, creating a triangle, and so forming a direct and free inflow from the higher self to the lower. Virittäydy nyt mielessäsi sieluusi, mieleesi ja fyysisiin aivoihisi, muodostaen kolmio ja täten suora ja vapaa sisäänvirtaus korkeammasta itsestäsi alempaan itseesi. And at the same time breathe in white light ja hengitä valkoista valoa, drawing the light from your soul, vetäen valon sielustasi. Through the lower triangle, through 3 lower bodies, alemman kolmion kautta 3 alemman kehosi. And sound Om inaudibly through these 3 lower bodies. Ja 3 alemman kehon kautta lausu Om. Register your relation with the hierarchy. Rekisteröi suhteesi hierarkiaan. Via our group of disciples, oman oppilasryhmämme kautta. Endeavor to realize one of the great ones or masters appeals the most to your heart and mind. Huomioi se yksi niistä ylevistä olennoista ja mestareista, joka eniten koskettaa sydäntäsi ja mieltäsi. Link up with the Christ. Virittäydy nyt Kristukseen. Thus focusing yourself in as high a consciousness as you are capable of achieving. Täten keskittäytyen niin korkeaan tietoisuuteen kuin sinulla on vain mahdollista saavuttaa. And recognize the impouring, the vibration of the Christ. Huomioi sisään virtaava Kristuksen värähtely. And link with your triangle, the members of your triangles. Virittäydy nyt kolmiosi jäseniin. With love
rakkaudella, and also with the members of this group ja myöskin tämän ryhmän jäseniin. Visualizing the flow of love and goodwill passing between the members. Visualisoiden rakkauden ja hyvän tahdon, joka virtaa jäsenten välillä. Realizing that in times of emergency, the Buddhas of activity can energize the triangles network for protective purposes. Muistaen, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa ja planeetallamme aktiivisuuden buddhat pystyvät energisoimaan kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. Recognize now the world situation. Huomioi nyt maailman tila. Recognize the pain and distress in the world. Huomioi maailmassa oleva tuska ja ahdistus. Remember how DK says that around the humanity is huge cloud of glamour. Muista kuinka mestari DK kertoi ihmiskunnan yläpuolella olevan suuren harhan verhon, harhan pilven. So let us prepare to call for help from all sides. Valmistautukaamme kutsumaan apua joka suunnalta. May the idea of goodwill and support work out into the world of humanity. Työstyköön hyvän tahdon ja avunannon idea ihmiskunnan maailmassa. And in the world of United Nations ja yhdistyneiden kansakunnan maailmassa. May our call awaken the goodwill and will to good. Herättäköön kutsumme hyvän tahdon ja tahdon hyvään. Blending the forces in closer unity in humanity. Yhdistäen voimat läheisempään yhteyteen ihmiskunnassa. May our call unite all who recognize the work of the hierarchy and what hierarchy is attempting to do. Yhdistäköön kutsumme kaikki ne, jotka tunnistavat hierarkian työn ja se, mitä hierarkia pyrkii tekemään. And evoke a desirable reaction in the work of disciples. Ja saakoon se aikaan toivoton reaktion oppilaiden työssä. Let us invoke the Prince of Peace and gather around him. Kutsukaamme nyt rauhan prinssiä ja kokoontukaamme hänen ympärilleen. Stand in union with the spiritual army of the Christ. Seiso nyt ykseydessä Kristuksen henkisen armeijan kanssa. And thus forming the front of light on earth, ja siten muodostaen maanpäällisen valon rintaman. Demanding that the good manifests on earth, niin että hyvä manifestoituu maan päälle. Let us work in his name. Tehkäämme työtä hänen nimessään. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. Stand as a pillar of light and welcome his presence. Seiso valon pilarina ja toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi.
Align yourself with the forces of light. Virittäydy nyt valon voimiin. And say together, ja sanomme yhdessä. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Let us now work and think and feel as souls, as a group. Työskennelkäämme, ajatelkaamme ja tuntekaamme kuten sielut, kuten ryhmä. Subjectively focus upon the world thinkers. Subjektiivisesti virittäydy maailman ajattelijoihin. The world scientists and researchers. Tiedemiehiin ja tutkijoihin. The heads of organizations. Organisaation johtajiin. Government leaders and heads of the countries. Hallitusten johtajiin ja maiden päämiehiin. Groups and churches of all kinds and temperaments, kaikenlaisiin ja kaiken tapaisiin ryhmiin ja kirkkoihin. And all who can swing their many adherents into united activity, ja kaikkiin niihin, jotka pystyvät kääntämään monet kannattajansa yhdistyneeseen toimintaan. We invoke the soul of humanity. Me kutsumme ihmiskunnan sielua. We stimulate the souls of humanity everywhere by the increasing the inflow of the Christ principle of love. Stimuloimalla ihmisten sieluja, lisäämällä Kristusrakkausprinsiipin sisäänvirtaamista kaikkialla, which will express itself in world understanding, goodwill, cooperation and peace, mikä ilmentää itseään maailmassa ymmärryksenä, hyvänä tahtona, yhteistyönä ja rauhana. And thus bringing about the soul and the soul of humanity's freer expression upon the physical plane, ja siten tuoden sielun ja ihmiskunnan sielun vapaamman ilmennyksen fyysisellä tasolla. We start to concentrate upon the United Nations. Me alamme keskittäytymisen yhdistyneisiin kansakuntiin. Visualize the emblem, the symbol of United Nations. Visualisoi nyt yhdistyneiden kansakuntien symboli. We bring in the new world by invoking the Christ principle in all lands. Tuomme uuden maailman kutsumalla Kristusprinsiippiä kaikkiin maihin.
invoking the Christ principle that it is carried forward by true believers in all lands. Kutsumme Kristusperiaatetta ja kuinka sitä kannettaisiin eteenpäin todellisten uskovaisten kautta jokaisessa maassa. And not only Christians, but all true believers, eikä vain kristittyjen taholta, vaan oikeiden uskovaisten, who address themselves to the Christ, no matter under what name they recognize him, jotka valmistavat itsensä Kristukselle riippumatta siitä, millä nimellä he hänet tunnistavatkin. And so with the love in their hearts to him and their fellow men. Ja näin rakkaus sydämessään häntä kohtaan ja lähimmäisiään kohtaan. Seek to ameliorate world conditions, end hatred and misery, jotka etsivät parannusta maailman olosuhteisiin, lopettaa vihanpito ja kurjuus. And demonstrate goodwill everywhere, ja osoittavat kaikkialla hyvää tahtoa. It is said that United Nations were established on October 1945, but there are so many days related to this that we would just let it be. It is told that there were first 26 countries, but very soon it was rising into 50. Somewhere it is said 49. But basically now there are 192 countries. 193 countries, and only 2 are this kind of members which are in standing stage. Sanotaan, että kaikki maailman 193 maata kuuluvat ja muutama on vain tutkija asemassa, but still very closely related to United Nations, mutta hyvin läheisesti liittyvät yhdistyneisiin kansakuntiin. We will start to name the countries, and I'm going to say the name of the country. The list what I have is in alphabetical order, and that's why it's not in the order when the country was coming along. Nämä maat ovat nyt aakkosjärjestyksessä, joten ei siinä järjestyksessä, kun maa on liittynyt. Let us visualize first the United Nations, the General Assembly. Nyt virittäydymme ensin yhdistyneisiin kansakuntiin ja sen suuristuntosaliin, and create strong image of the Christ having its leadership. Näin nyt vahvasti Kristus, jolla on johtaja-asema yhdistyneissä kansakunnissa. He is the head of the hierarchy. Hän on hierarkian pää. And also create in your vision, strong vision, the Christ who is the head of the United Nations. Kristus, näe se mielessäsi vahvasti, kuinka hän on yhdistyneiden kansakuntien pää, kuten hän on hierarkian pää. Visualize that United Nations is standing in the front of light, of love and will to good,
Näe, että yhdistyneet kansakunnat seisovat valon, rakkauden ja hyvän tahdon rintamassa. And we will focus upon these souls of the nations, or soul of the nations, which are going to be named 193. The country first, and then I just mentioned the year. And I have to go rather quickly through them, so visualize in the heart of these countries Christ standing and bless the country and invoke the soul of that country. In the name of the Christ, Kristuksen nimessä, we will bless these countries. Me siunaamme nämä maat. We will invoke the soul of these following countries. Ja me kutsumme näiden seuraavien maiden sielua. The members of the United Nations. Jäsenmaat yhdistyneissä kansakunnissa. Afghanistan 1946. 1946. Albania 1955. 1955. Algeria 1962. 1962. Andorra 1993. 1993. Angola 1976. 1976. Antigua and Barbuda 1981. 1981. Argentina 1945. 1945. Armenia 1992. 1992. Australia 1945. 1945. Austria, Itävalta 1955. 1955. Azerbaijan 1992. 1992. Bahamas 1973. 1973. Bahrain 1971. 1971. Bangladesh 1974. 74.
Barbados 1966 66 Belarus 1945 45 Belgium, Belgia 1945 45 Belize, Belize 1981 81 Benin 1960 60 Bhutan 1971 71 Bolivia 1945 45 Bosnia and Herzegovina 1992 92 Botswana 1966 66 Brazil 1945 45 Brunei Darussalam 1984 84 Bulgaria 1955 55 Burkina Faso 1960 60 Burundi 1962 62 Cabo Verde 1975 75 Cambodia 1955 55 Cameroon 1960 60 Canada 1945 45 Central African Republic Keski-Afrikan tasavalta 1960 60 Chad 1960 60 Chile 1945 China 1945 Colombia 1945 45 Comoros 1975 75 Congo 1960 60 Costa Rica 1945 45 Côte d'Ivoire luurannikko 1960 60 Kroatia 1992 92 Cuba 1945 45 Cyprus Kypros
1960 60. Czech Republic 1993 93. Republic of Korea 1991. Congo 1960 60. Denmark Tanska 1945 45. Djibouti 1977 77. Dominica 1978 78. Ecuador 1945. Egypt Egypti 1945 45. El Salvador 1945 45. Guinea 1968 68. Eritrea 1993 93. Estonia Eesti 1991 91 91. Eswatini 1968 68. Ethiopia 1945 45. Fiji 1970 70. Finland 1955 55. France Ranska 1945 45. Gabon 1960 60. Gambia 1965 65. Georgia 1992 92. Germany Saksa 1973 73. Ghana 1957 57. Greece Kreikka 1945 45. Grenada 1974 74. Guatemala 1945 45. Guinea 1958 58. Guinea-Bissau 1974 74. Guyana 1966 66. Haiti 1945 45. Honduras 1945 45. Hungary 1955 55. Iceland Islanti 1946 46. India 1945 45. Indonesia 1950 50. Iran 1945 45. Iraq 1945 45. Ireland Irlanti 1955 55. Israel 1949 49. Italy 1955
55. Jamaica 1962 62. Japan 1956 56. Jordania 1955 55. Kazakhstan 1992 92. Kenia 1963 63. Kiribati 1999 99. Kuwait 1963 63. Kyrgyzstan 1992 92. Lao 1955 55. Latvia 1991 91. Libanon 1945 45. Lesotho 1966 66. Liberia 1945 45. Libya 1955 55. Liechtenstein 1990 90. Lithuania 1991 91. Luxembourg 1945 45. Madagaskar 1960 60. Malawi 1964 64. Malaysia 1957 57. Maldives 1965 65. Mali 1960 60. Malta 1964 64. Marshall Islands 1991 91. Mauritania 1961 61. Mauritius 1968 68. Mexico 1945 45. Micronesia 1991 91. Monaco 1993. Mongolia 1961 61. Montenegro 2006 2006. Morocco 1956 56. Mozambique 1975 75. Myanmar 1948 48. Namibia 1990 90. Nauru 1999 99. Nepal 1955 55. Netherlands 1945 45. New Zealand 1945 45. Nicaragua 45 45. Niger 1960. Nigeria 1960 60. Norway 45 45. Oman 1971 71. Pakistan 1947 47. Palau 1994 94. Panama 45 45.
Papua New Guinea 1975 75, Paraguay 45, Peru 45, Philippines 45, Poland 45 45, Portugal 1955 55, Qatar 1971 71, Republic of Korea 1991 91, Moldova 1992 92, Romania 1955 55, Russia 1945 45, Rwanda 1962 62, St. Kitts and Nevis 1983 83, St. Lucia 1979 79, St. Vincent and the Grenadines 1980 80, Samoa 1976 76, San Marino 92 92, Sao Tome and Principe 1975 75, Saudi Arabia 45 45, Senegal 1960 60, Serbia 2000 2000, Seychelles 1976 76, Sierra Leone 1961 61, Singapore 1965 65, Slovakia 1993 93, Slovenia 1992 92, Solomon Islands 1978 78, Somalia 1960 60, South Africa 1945 45, South Sudan 2011 2011, Spain 1955 55, Sri Lanka 1955 55, Sudan 1956 56, Suriname 1975 75, Sweden 1946 46, Switzerland Sveitsi 2002 2002, Syrian Arab Republic 1945, Syria 45, Tajikistan 1992 92, Thailand 1946 46, Macedonia 1993 93, Timor-Leste 2002 2002, Togo 1960 60, Tonga 1999 99, Trinidad and Tobago 1962 62, Tunisia 1956 56, Turkey 45 45, Turkmenistan 1992 92, Tuvalu 2000 2000,
Uganda 1962-62, Ukraine 1945-45, United Arab Emirates, Yhdistyneet Arabiemirikunnat 1971-71, Great Britain and Northern Ireland 1945-45, Tanzania 1961-61, United States of America 1945-45, Uruguay 1945-45, Uzbekistan 1992-92, Vanuatu 1981, 81, Venezuela 1945-45, Vietnam 1977, 77, Yemen 1947, Zambia 1964-64, Zimbabwe 1980, 80. We send the blessings to all of these countries. We see them in light, in love, and will to good. Me näemme ne rakkaudessa, valossa ja tahdossa hyvään. We visualize strongly the Christ standing in the heart of all of these nations. Ja me näemme Kristuksen seisomassa kaikissa näissä kansoissa and following him ja seuraten häntä. Now we will have a little experiment. We will listen the great invocation now from the YouTube, and I hope it is going to be successful. Eleanor Roosevelt, who read in the United Nations the Great Invocation 1952. Nyt kuuntelemme Eleanor Rooseveltin lukeman Yhdistyneissä kansakunnissa 52 suuren invokaation, ja se tulee nyt YouTuben kautta. Katsotaan, onnistuuko se. Aspirations held by many people throughout the world, so I'm going to read it to you on this program. The Great Invocation. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the Master knows and serves. From the center which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and hope restore the plan on earth.
I'm hoping that it was heard at homes via our broadcast. Toivon, että tämä meni läpi meidän lähetyksemme. Dearest friends, we have another meditation coming, so we will end here. We will thank you for your presence and for your participation. Me kiitämme, rakkaat ystävät, osallistumisestanne ja läsnäolostanne. We will continue our work for all the nations on earth. Me jatkamme työtä kaikkien maiden ja kansojen puolesta. And we will work for hierarchy and the Christ. Me työskentelemme Kristukselle ja hierarkialle. We will continue in few minutes with the sacred full moon, a sacred pentagram full moon approach, and that is for the group of Plural Sisterhood. And everybody, if you want to participate in that, you are most welcome. Me jatkamme muutaman minuutin kuluttua sinisen ruusun ryhmän kanssa meidän pyhän pentagrammin täydenkuun lähestymisen mietiskelyllä. And tomorrow we will continue again invoking resources for the hierarchical purposes. Ja huomalla kutsumme varoja hierarkisiin toimintoihin. Lots of love and beautiful full moon time to everybody. Namaste now from here. Ja namaste täältä etelästä.